No niin, tehdäänpäs tällainen setup-video vähän tässä, että katsotaan, mitä kaikkea laitteita ja pelijuttuja täältä löytyy. Tässä on nyt pleikkari nelonen päällä, siellä on Fortnite-päivitys päivittymässä tai lataantumassa. Ja sitten tuolla on tällainen vanha Xbox 360, sitäkin tulee joskus pelattua. Lametrix, tällainen palkki, mihin voi laittaa kaikki tuollaisia juttuja. Siinä on radio ja muuta tuollaista hässäkkää. Niin, ja Xbox One, tuo vanha versio. Ja siinä on Kinect, tuo kamerasysteemi. Pleikkari 4 on myös tuollainen niinku, tällainen pikkunen palkki. Siinä on kamera kanssa ja mikrofoni. Ja tuossa Xbox 360 on tällainen kamera kanssa olemassa. Sekin on jossain peleissä ollut käytössä, mutta harvemmin nykyään tarvii. Sitten on, ei ole mikään Ubuntumi Nintendo, vaan tuo on Tarra vaan tuossa Nintendo 5. Ja tämä musta tässä näin, niin on Nintendo Wii U sitten. Siinä on molemmissa on noita kaikenlaisia pelejä ja juttuja ja... Sitten täällä on sitten kun striimataan tuosta pelikonsoleilla, niin täällä on tällainen Elgato HDX, tää nyt on sitten laite. Tuolla saa nuo kuvat tuonne tietokoneeseen ja äänen tulemaan ja johtoja ihan hirviästi kaikki. Ja HDMI-liittimetkin on jaettu vissiin ja kai jo muutaman kappale tuolle, että saadaan nuo kuvat sitten tuolta tulee. Sitten täällä on tällainen pikkuboksi. Tää on Raspberry Pi 3, tää on se uudempi versio, onko se B-plussa vai mikähän se, mä en muista sitä. Siellä on kanssa niin kuin noita retropelejä sitten paljon. Sitäkin tulee joskus pelailtua. Telkkari on tällainen Samsungin 4K-kuvalla oleva. Ja siinä on kanssa kaikki juttuja sitten. Tuo Nintendo Wiiin ja Nintendo Wiiin Uun tuo liikeohjain tunnisti. Ja siellä on nettikamera on tuossa silleen. Ja tuo kamera kuvaa sitten aina tuolla tällaisen Raspberry Pi, tämä on se vanhempi versio, niin tällä ottaa kuvia. Sitten se on välillä viikonloppuisin auki tuo kamera ja nekin löytyy sieltä mun nettisivulta. Täällä on sitten vanhoi tuo PlayStation 3:nkin. Tosi harvoin nykyään tulee pelattua ja siihen on tuo kamerakin olemassa. Ja no, mulla on vissiin muutama kamera olemassa, mutta mä oon vissiin yhden antanut pois muistaakseni. Steam Link-laite, tämmönen pikkanen, sillä pystyy tuolta tietokoneelta Steamin pelejä pelaamaan niinku tuolla telkkarin kautta sitten, ja siihenkin on kameran saa kytkettyä, mutta siinä ei nyt ole vissiin, mulla ei ole kameraa tuohon niinku kytketty tällä hetkellä, mutta sen saa kameran myös laitettu, jos striimaakin niinku tuossa Steam Linkin kautta, niin sen silleen pystyy laittamaan silleen sen homman sitten. Ja mitäs täällä on sitten vielä? Täällä on PlayStation 2, alkuperäinen loota, pari muistitikkuu on siinä, sitten tuossa on tämä on ton kaukosäätimen tunnistin, että mulla on kaukosäädin, ja tää on sitten tällaisen pleikkari kakkosen, tällaisen langattoman ohjaimen tunnistin siinä. Ja siellä on täällä on vanha, ei tää nyt vanha oo juttu, mutta mini Commodore C64 Commodore. Siinä on tikku kanssa tuolla, muistitikku, ja jossain, missä se nyt on sitten? Siellä jossain on ne johdot. Virtajohto löytyy tosta, mutta mihin se on se kauas mennyt se? Täällä on tällainen homma, että tällaisella jakajalla on saatu tuo langaton näppiskäyttöön, ja sitten tuo muistitikus on niitä pelejä sitten tähän Commodore 64. Ja täällä oli se näppiski täällä laatikossa. Microsoftin näppis. Tää käy aika monessa laitteessa, jos tarvii tuohon Raspberry Pi-hinkin kytkee näppis, niin se toimii sille. Ja täällä on ohjaimia. Täällä on hieman näitä, vähän tuli sekoiltua noitten pleikkari nelosen ohjainten kanssa. Niin tässä oli langallinen ohjain tää.
CD-on.com myy tollasia langattomia ohjaimia, mutta se tulee langallinen ohjaan kuitenkin. Mutta nämä kaksi ohjainta on periaatteessa rikki. Mä sieltä sähläsin noita juttuja, niin niissä loppuu virta ja sitten niillä ei tee enää mitään, ellei sitä johtoa saa, lamppusysteemiä saa siihen toimimaan. Sitä on Xbox 360 ohjain. Niitä on niinku nämä kaksi sitten. Siinä on vissiin, siinä on yksi akkupaketti, on tuo akku on vissiin toimiva. Ja sitten on Pleikkari kolmosen ohjaamia muutama. Mulla oli jossain kaapissa noita Pleikkari kakkosen ohjaamiakin, kun sehän on niinku langallin ohjaan yleensä se perusohjaan. Mutta en ole nyt niitä ottanut tähän silleen, kun periaatteessa käytän tätä ohjainta sitten, tätä langatonta yleensä sitten tuossa. Ja tässä oli vissiin niinku nuo systeemit sitten, pelejä löytyy täällä, on Nintendo Switch meidän unohtuu, täällähän on Nintendo Switch täällä salkussa sitten vielä, tietenkin, Nintendo lippistä löytyy, siinä on Nintendo Wii Uun tuo tabletti juttu, että sitten jos langat, haluaa tuolla pikkunäytöllä pelata, ja mikä, tässä on sitten, mikä sitä on nyt tuolla tämä vihreä laite, tämä Lahdestikin tällaista pikkulaitetta, millä voi pelata tuollaisia vähän uudempia pikkupelejä. Mikä peila alkaa, en mä muista nyt sitä laitetta. Mutta sitten tuolla oli BitBoy oli tämä toinen, ja tämä toinen oli tämä, en muista mikä se oli, Fidget Spinnerit ja Fitbit ranneke tollanen. Ja sitten tietysti Samsungin tablettikin on, jos jotain tarvii tuolta. Sitten on tällainen Denverin tällainen nettiradio. Tämä on vähän tällainen vanha systeemi, että sinne voi asentaa nuo kanavat ja kanaviin niin kuin nettisivun kautta. Ja sitten siinä on kyllä valmiitakin kanavia. Siinä on nettiradio ja sitten normiradio ja tikulla saa noita niin kuin musiikkia lisättyä sinne. Jotain elokuviikin löytyy. Siellä on. Ja sitten täällä on näitä retropelejä. Niin katsotaan täältä vielä tällaisella laitteella voi retropelejä pelata sitten. Ja sitten on myös tämä miniversio. Siinä on langattoman ohjaimen systeemi, että siihen saa langattoman ohjaimen tähän miniin. Ja sitten täällä on tällainen, minkä saa tuohon sitten laitteeseen, tähän laitteeseen. Niin, langattoman ohjaimen. Minkälaisen langattoman ohjaimen? Katsotaanpa se. Täällä on tällaisilla retro-ohjaimilla yleensä on pelaillut sitten. Ja tuossa on ihan vanha langallinen Xbox 360 ohjaaja. Se periaatteessa toimii tässä tietokoneesta. Heat Gaming tämä oli tällainen. Ja siinä on vanha tuollainen saatu jostain tuollainen näyttö. Siellä on myös Raspberry Pi Zero. Se on tuollainen hemmetin pikkunen. Se kuvaa siitä kuvaa sitten. Ja sitten Asusin tollanen CD-DVD-asema, että jos elokuvia tarvii katsoa, niin ne toimii tuolla sitten. Sitten on SteelSeriesin näppis on tollanen. Se on ihan perus. Saata sen luokkaa maksaa. Tää oli vissiin tää niitten tuo hiiri, niin sekään ei ollut varmaan kuin parisen kymppiä. Olisiko, no ehkä jotain parisen kymppiä maksu silleen. Ja täällä on myös täällä Microsoftin kamera sitten tuossa. Ja sitten jos pelaileekin, niin sitten tulee hyvin nuo musiikki, puheet sitten ottaa sinun mikki kanssa. Tuolla on joku tollanen, mikähän tämän Delacon Bluetooth-laite tuossa. Tuolla on takana, tietokoneen takana on sitten tuohon rannekkeeseen se Fitbitin Bluetooth myös kytkettynä, mutta se vähän bukittaa välillä, että se ei oikein taho ottaa sitä synkronointia niin hyvin silleen. Logitechin nuo kaijarit, nämä on ihan peruskaijarit tavallaan. Hyvä tietokonekäytös. Olisiko ollut 35 euroa, alle 40 kuitenkin oli nämä. Mutta sitten tämä oli sitten, mikä on täällä sitten täällä on myös sellaiset, tollaset Logitechin, näissä on suppari tuolla takana, tuolla suppari, tuolla laatikko. Niin ne, se on aika hyvä kajarisysteemi. Ja niitä oli tuolla City Marketissa silloin, kun ostin, niin ne oli vissiin vaan
olisiko ollut 30 vai 20, olisiko ollut jopa 20 ainoastaan. Ja kun yli 30 kajarit, niin ne oli älyttömän halpoja silloin aikoinaan. Ja tota, mitäs sitten? Sitten täällä on keittiössä vielä Nest-kamera siellä on, että jos kokkailee, niin sitten voi tuolta näkyillä jossain kokkailuja ja tiskaamisia ja muuta. Mutta tässä oli oikeastaan aika laajasti kaikki. Täällä on vielä sitten näitä ohjaimia, Xbox Onen ohjaimia. Tuo yksi ohjain on kytketty tavallaan tuolla johdolla. Sitten jos tarvii Steam Linkin jutun laittaa tuolla telkkarilla, niin se, sieltä pystyy niinku pelaamaan silleen, että ei tarvitse tuota kytkeä tuota Steam Link-laitetta oikeastaan ollenkaan. Että sen pystyy suoraan tuon telkkarin kauttakin sitten laittaa. Siellä on sitten tuollainen niinku mikrofoni. Se joskus toimii ihan hyvin, mutta nyt on ollut vähän siinä jotain häiriöä. Tavallaan tuossa tietokoneessa on varmaan mennyt ne, mihin se kytketään, niin se ei oikein sieltä pelitä. Se on joku ihme hässäkkä. Amiibo Ukko ja Megaman ja Donkey Kong on tuossa vielä. EA Sportilta joskus tullut tollanen pien voitto EA lätkä. Siinä on Prismassa ostettu tullaan peruslätkä myös sitten. Ja täällä oli joku tällainen laite, mikä on myös ollut ihan hyvässä käytössä, mutta nykyään sitä saa sille toimimaan ollenkaan. Siinä on vaan virta. Se on vähän tyhmä, kun se hajosi tolleen sitten ihan yllättäen sitten. Sitten täällä on tällainen sininenkin pleikkari, ne on sen ihan Roku-laitteen kaukosäädin on siinä ja Elgato-laitteen säädin on Samsung-telkkari ja Xbox Onen kaukosäädin. Ja tuolla on tuo tuollainen Google Home Mini-laite, että sille voi vaikka huutaa, hei Google, tell me your joke. What happened to the plant in math class? It grew square roots. Sieltä tuli vitsi. Mutta eiköhän tässä nyt ollut kaikki suunnilleen nuo laitteet. Pitäisikö musiikkilaitteetkin katsoa? Täällä on joku tällainen melkein 15 vuotta vanha Samsung, ei kun Philipsin tota ministereo ja tuollainen Carl Solsonissa ostettu levysoitin, sekin pölyttyy. Joskus tulee tietysti soitettu jotain levyjä, mutta harvemmin silleen. Ja Denverilläkin oli tuollainen ihan 30 vai 35 euroa maksava niin kuin Bluetooth-kaiutin. Se on yllättävän hyvä, vaikka tämä on kyllä vähän kookkaan oloinen, mutta todella hyvä toisto. Että Denverillä on yllättävän hyvin, niin kuin tuo nettiradiokin on yllättävän hyvä silleen. Niin sellaista kaikkea hässäkkää. Eikä tässä sitten muuta.